Okei, ollaan täällä Daniel Forsbergin kanssa päästy vähän jutustelemaan. Moro Dani, miten menee? No ihan jees. Tulevat MM-kisat aika lähellä, niin jännittää. Onko sulla valmistautunut mennyt ihan hyvin ja saanut treenata terveenä? No siis, joo, mulla oli joulukuussa, kun mulla oli nielurisäleikkaus, niin sen jälkeen mä oon niinku saanut terveenä treenata ja muutenkin nyt sit on pystynyt keskittyä siihen harjoitteluun. Oikeastaan koko viime vuosi meni sillä lailla, että oli niinku vähintään 2 viikon välein oli jotain flunssaa tai jotain muuta sairastelua, mutta se leikkauksen jälkeen on helpottanut, niin ainakin ilman sairastelua saanut harjoitella. Mut sitten taas toisaalta nyt mä oon kuitenkin tämän vuoden joutunut tekemään hirveästi töitä, niin se on sitten ollut toinen ongelma, mikä on vähän niin kuin vaikeuttanut sitä, että pystyisi harjoittelemaan säännöllisesti ja silleen järkevästi. Okei, nyt kisat lähestyy ja aina mitä lähemmäs kisoja mennään, niin pitää noihin omiin vahvuuksiin keskittyä. Niin minkälaisia harjoituksia te olette tehnyt nyt? Mihin te olette keskittynyt eniten? No, lyöntejä ollaan aika paljon. Niihin nyt ollaan tässä viime aikoina keskitytty, kun ollaan huomattu, että se on niinku se mun juttu. Kova lyöminen, kyynärpäät ja sitten ollaan semmoista aika paljon, että niinku lyöntipotku tai niinku potkujen jälkeen heti erinäköisiä lyöntisarjoja semmosia, että se tapahtuisi niinku heti potkun jälkeen. Sitten yleensä kun lähtee potkimaan ja niin poispäin, niin aukeaa paikkoja. Siinä on sitten hyvä saada jotain lyöntiäkin väliä. Sitten vastustajatkin on semmoiset, tai pääosin tässä mun painosarjassa ne tykkää potkia. Ne on hirveän pitkä raajasia, niin ne käyttää hyväksi sitä omaa pituutta. Niin ne potkii paljon, niin sinne on just hyvä osata lyödä väliin. Okei. Sä juttelit tossa, että on hirveästi joutunut töitä tekemään ja se on vaikeuttanut harjoittelua. Et mikä tilanne sulla nyt on? No tässä on nyt nämä viime pari viikkoa. Mulla ei ole ollut töitä, niin on saanut vähän sit vielä tämmöistä niinku loppuviimeistelyä. Tai on saanut niinku keskittyä siihen sit lopuksi. Okei. Sulla on jonkin verran ollut sponsoritukea ja yhteistyökumppaneita ja itse asiassa nyttenkään ei olla tainyrkkeilysalilla, vaan ollaan jossain ihan muualla. Et missä me ollaan ja miksi? Me ollaan Sparta Sport Centerillä. Tää oli... No mä en muista mistä alun perin tää idea tuli. Varmaan Honkalan Ville ihan... Ei kun niin on Ville... Eikö sä olit Villen kanssa jutellut? Joo. No... Tämmöisellä on ollut kova tarve, että pääsee niinku kunnon paikkaan, missä on kunnon välineet ja pääsis vetämään voimaharjoittelua ja painonnostoa, niin tää on siihen ihan täydellinen paikka. Sitten se on vielä tässä meidän salin vieressä, niin pääsee helposti tulemaan ja tarkoitus just olisi, että saisi itsestä huomattavasti enemmän irti niin kuin tainyrkkeilynkin suhteen. Että noista painonnostoharjoitteluista on ihan hirveästi hyötyä siihen voimaan ja räjähtävyyteen ja saa lisää liikkuvuutta. Aivan. Mitä Daniel, jatkuuko tyrmäykset MM-kisoissa? Toivon mukaan. Siihen on kuitenkin viime matsit on vähän mennyt siihen tyyliin, että kaverit mennyt siellä nelinkontiin tai sit suoraan seljälle. Joo, se on just mennyt näin. Mutta MM-kisat on tossa oven takana, niin voisitko se vielä valottaa, että millaisia tulevaisuuden suunnitelmia tai millaisia unelmia sulla on tainyrkkeilyn osalta? No siis nyt ensimmäisenä olisi se, että voittaisi nuo MM-kisat. Se olisi ihan älyttömän hienoa. Ja periaatteessa
niin kuin ensimmäinen unelma sit olisi toteutunut niin kuin tämän lajin suhteen. Sitten tietenkin sitä myöten aukeaa uusia ovia, jos sit hyvässä käsissä voisi jollain tavalla elättää itseänsä, niin se olisi niin kuin se päällimmäisin, että voisi tehdä semmoista, mistä niin kuin oikeasti pitää. Se olisi aika huikeet. Okei, kiitos Daniel Forsberg ja tsemppiä tosi paljon tuleviin koitoksiin. Kiitos. Kiitos.